Täällähän sä oot. Uusi potilas. Vastasyntynyt poika. Ja häntä voi ihan hyvin koskea. Onko hän teidän ensimmäinen? Ei. Teidän pojalla on todettu sydänvika. Jos meidän vaatimuksiin ei suostuta, niin me ei tulla ensi viikolla töihin. Kun me ollaan tässä nyt kaikki samalla puolella. Ei todellakaan olla, ei todella. Eikö teillä sairaanhoitajilla ole velvollisuus huolehtia teidän potilaista? Sä yrität kaikki rajat, eikö sä näe sitä? Inka, sä oot enkeli. Oothan sä täällä meidän kanssa? Mä oon täällä teitä varten.